Pönkölle. Sitten vapautuu hyvin tilaa ja Tuto pääsee hyökkäämään ja peli yhteen yhteen. Juho Mäkelä ylivoima maalillaan tuo Tuton tasoihin tässä kamppailussa, kun toista erää on pelattu 3 minuuttia 33 sekuntia. Juho Mäkelä kauden 8 lausumallaan onnistuu Villo Heikkisen ohittamisessa ensimmäisen kerran tämän illan aikana. Ja siitä se lähtee loistavasta esityöstä, jonka tekee siinä Mäkisen veljeksistä Miro. Syöttö ja Kokkala tarjoilee sinne Salmiselle, joka yrittää suoraan ykkösestä pelata sinne maalille. Levo. Levon ranne lähtee, Kokkala tulee irtokiekkoon ja iskee lipun maaliin. Lassi Kokkala vie Tuton 2-1 johtoon tässä kamppailussa, kun toista erää on pelattu 14 minuuttia ja 9 sekuntia. Kokkalalle kauden 9. maali. Ja se tulee tärkeään paikkaan turkulaisten kannalta. Tässä nähdään, Levo toimittaa kiekon maalille, sitä ei Heikkinen saa haltuunsa. Ja Kokkala on ensimmäisenä irtokiekossa. Kovin ahtaaksi käy ja sitten on läpi ajossa. Miro Mäkinen vastaa Ville Heikkinen ja Mäkinen iskee kiekon pömpeliin. 4-1. Miro Mäkinen. On Vilho Heikkistä parempi tässä läpi ajossa. Ja Mäkiselle kauden 6. kaappi ja Tuto 4-1 johtoon. Siinä vapautetaan Jokereissakin KHL. Muutama viime kauden aikana pelannut Miro Mäkinen läpiajoon ja siinä vieraskannattaja. Hyvin siinä ahdistavat kuitenkin valkopaidat Mäkisten veljesten toimesta. Ja onnistuu riistämään kiekon ja siinä 5-1. 5-1 tällä kertaa toinen tästä veljeskatraasta. Atte Mäkinen ja esityöntekijänä Miro Mäkinen. Jälleen pelataan heikosti sillä oman maalin takana. Tällä kertaa se on Pietilä ja Miro Mäkinen riistää, Atte Mäkinen viimeistelee ja peli on 5-1. No kyllä tosi tyytyväinen, että peli oli erikoinen peli kaikin puolin ja missään tapauksessa ei pelattu hyvää peliä, niin kun sen lisäksi niin kun 50 minuuttia kakkosia ja 1-10 siihen, että erikoinen ilta ja toinen tappio tällä viikolla sen Kokkola-reissun jälkeen, mikä oli hyvä peli, että hyvin toi nippu niin kun keskittyi ja jakso pelata, mikä niin kun aina tota noin posi näillä kovilla reissuilla, niin viimeinen peli tavallaan niin kun oli paras peli ja sitten toi johtoaseman puolustaminen, mikä on ollut meillä vähän haasteellista tänä vuonna, niin se oli tänään erittäin jämptiä ja auttaa kyllä tämä voitto niin kun tuohon pitkään kotimatkaan. Hieno ilta muutenkin, hyvät juhlallisuudet ja onnittelut seuralle ja hyvä yleisö, niin se on aina hieno olla paikalla.